Aloitin kesätöissä Tikkurilan kunnossapidossa vuonna 1980. Ja täällä olen edelleen. Jokin siinä viehättää, että saan liata sormet ja etsiä vikoja koneesta. Mun lisäkseni sekä äiti ja veli ja sisko ovat olleet Tikkurilassa töissä. Täältä löysin myös vaimon, kahvilassa nähtiin ja sitten siitä se lähti. Perinteet ja historia tarkoittaa mulle sitä, että vanha tyyli on usein hyvä. Tykkään tehdä asiat siten, kun olen ennenkin tehnyt.